yhden kosketuksen syöttö ja keskeltä lähtee Hommiakovis. Rynnistämään hyökkäys päätyy. Hommiakovis odottaa, että tulisi kavereita mukaan. Sitten kiekko vain maalin taakse. Rämö vähän polttaa. Ja siitä Suunille hyvä kiekonriisto. Oliver Suni tulee tilanteeseen loistavasti. Sitten maalille paikka ja Janne Jokinen taitaa ohjata kiekon verkon perukoille. Maalille tulinen kuti ja kiekko nousee sieltä Markkasen R-pyylä puolen yläkulmaan. Tästä lähtee ja